Tervetuloa Volkin-terapian YouTube-kanavalle. Mun nimi on Miika Niemelä ja tänään me keskustellaan Volkin-terapian, voisi sanoa ehkä DNAsta, siitä juuresta ja ytimestä. Meillä on vieraana Maiju Ahola. Tervetuloa Maiju. Kiitos. Annetaan tässä alussa nyt hetki aikaa kertoa, että kuka sä oot, mistä sä tuut ja miksi sä istut tänään siinä. Se selviää vielä, että miksi mä istun tässä. Se varmaan selviää vielä. Mä oon kouluttaja-psykoterapeutti, mikä nyt suomen kielellä tarkoittaa sitä, että mä koulutan psykoterapeutteja, lyhytterapeutteja, kertaterapeutteja, oikeastaan terapiarintamalla monenlaisia ammattilaisia. Se on mun päähomma, mutta sitten yksi iso osa mun hommaa ja yksi rakkaimpia osia on asiakastyö. Terapeuttinen asiakastyö kaikissa sen muodoissaan, myös tässä kertaterapeuttisessa muodossa. Mä tiedän, että sä oot aika spontaani ihminen ja mä ajattelin, että me saadaan niin lämmiteltyä hyvin, niin mä ajattelin, että heitetään heti vähän niin syväämpää. Sulla on aika pitkä ura, ja jos mä ihan väärin muistan, niin sä oot myös opettaja siellä pohjalla, niin mikä sulle on ollut, Maiju, ehkä sun ammatissa? Nyt sä voit ajatella sitä psykoterapiaa tai ihan sitä työtä tai kouluttamista, niin ollut ehkä se suurin oppi. Tämmönen kevyt helppo kysymys tähän alkuun. Mitä sä oot oppinut tässä niin? Mä toivon, että se suurin oppi on vielä edessä, mutta sanotaan niin, että tähän mennessä niin silloin mun ensimmäinen ammatti oli erityiskasvatuksen puolella ja toimin opettajanakin. Ja jotenkin siellä jo alkoi nousta niin kuin näkyviin se, että jouduttiin haastaviin tilanteisiin. Ei ollut aina ihan helppoa lasten ja nuorten kanssa ja jouduin monta kertaa miettimään, että miten me nyt niin kuin näitä asioita hoidellaan yhdessä lasten ja nuorten, yhdessä heidän vanhempiensa kanssa. Mutta se, mikä joka kerta, kun asiat saatiin sujumaan, niin mikä niinku jäi eniten mieleen, että miten jopa ihailin sitä tapaa, että miten lapset ja nuoret itse keksii, että hei, tässä tilanteessa nyt kyllä eniten auttaisi tämä, jos me aikuiset olisi vaan aina muistettu kysyä. Ja sitten kun mä astuin tälle terapiatyön polulle, niin se tuli vahvistumaan moneen kertaan. Ja nykyään aikuiset asiakkaatkin todistaa sen, että hei, kysy minulta, mitä kaikkea mä pystyn itse. Et ihmisillä on itsellä sisässään niin valtava määrä sitä, voisiko sanoa, että kun mä edustan tämmöistä ratkaisusuuntautunutta terapiamuotoa, niin siellä yksi kantavia teemoja on aina se, että hei, ihmisillä on sisällään ne ratkaisun avaimet. Meidän ammattilaisten täytyy auttaa löytämään ne niin, että ne saadaan käyttöön. Ja nämä lapset opetti aikanaan mulle jo sen, että hei, kysy multa, niin mä keksin kyllä sen nerokkaimman tien. Ja sitä reittiä ja nyt mä niin kuin työkseni kaivan näitä avaimia ihmisten sisältä. Se on mun homma. Olipa tosi hienosti sanottu. Ja nyt kun me tänään puhutaan vähän termeistä ja avataan niitä yhdessä sunkaan tässä, niin eikös toi sun puheenvuoro ollut nyt sitä ratkaisukeskeisyyden ihan ydintä? On. Eri terapiamuotoja meillä on käytössä ja eri terapiamuodot vähän painottaa erilaisia juttuja. Ratkaisuja, voisiko sanoa voimavarakeskeiset terapiamuodot, on hyvin asiakaskeskeisiä ja painottaa nimenomaan sitä, että miten me saadaan asiakkaasta mahdollisimman vahva toimija. Ja siitä oikeastaan juontaa juurensa sit myös tämmöisen nykypäivänä hyvin ajassa kiinni olevan kertaterapeuttiseen työskentelyyn. Koska silloin kun meidän aika on hyvin rajallinen, niin silloin meidän täytyy nojaa siihen, mitä ihmisellä jo on. Sehän on just noin. Mä ajattelen, että me toivottavasti pystytään, Maiju, sun kanssa tänään ja tässä avaa sitä, että niin yleisesti niin terapiolla on vähän semmoinen maine, että siellä ollaan pitkään ja menee kauan, että sinne pääsee. Ja nämä on kaikki varmasti ihan niin tottakin. Ja tänään me niin kurkistetaan vähän semmoiselle niin kertaterapian käynti kerrallaan ja terapian niin maailmaan. Ja puhutaan nyt Volkin-terapian ytimestä ehkä juuri näissä kohtaa. Niin sopiiko sulle, että yritetään mennä asiaan? Yritetään. Volkin-terapia, kun tätä tehdään, niin on ollut nyt noin 4 vuotta tässä Suomessa ja toki sitä ennen jo sieltä 80-luvun lopulta sitten Amerikan maalla. Siinä on varmasti niin monenlaista keskustelua Volkin-terapian ympärillä käydään ja tullaan käymään. Mä ajattelen, että se on tosi hyvä niin, jotta keskustellaan. Nyt mä ekana ehkä kysyisin sitä, että Volkin-terapian kohdalla puhutaan usein kertaterapiasta, puhutaan käynti kerrallaan terapiasta, sitten puhutaan, että se on syntynyt tämmöistä SST eli Single Session Therapy niin kuin pohjasta. Ja
Voisitko vähän avata, että mitä ihmettä nämä nyt kaikki tarkoittaa? Onko nämä sama vai eri asia? Mistä tässä puhutaan? Joo. Tämä terminologia on villi, mutta pitääkö mä ajatella, että hei, rakas lapsi, annetaan monta nimeä. Joo, peruslinjat meillä on aika samansuuntaiset, mutta sä mainitsit tämän Single Session Therapy, SST, näin se niin kuin on lyhennetty. Tätä käytetään myös Suomessa, tätä englanninkielistä versiota. Sen termin kohdalla voisi ajatella niin, että se on tämän kaiken kehys. Tämän Single Session Therapyn, suomeksi se on suoraan käännettynä kertaterapia, niin siinä lepää myös tämmöisen työskentelytavan se teoreettinen perusta. Se on ikään kuin, voisiko sanoa, se kivijalka kaikelle, jonka päälle sitten rakennetaan hiukan erilaisia toimintamalleja. Tämä on niin kuin se kaiken runko, joka antaa ne teoreettiset suuntaviivat, se antaa ne käytännön mallit sille, että miten meidän periaatteessa pitäisi toimia silloin, kun lähdetään siitä, että meillä on vain yksi tapaaminen asiakkaan kanssa. Kutsutaan usein kultaiseksi tunniksi. Ja tämä tarkoittaa silloin sitä, ja erityisesti tämä Single Session Therapy malli, koska tämä on se kaiken perusta, niin siellä tulee hyvin vahvana esimerkiksi painotus siitä, että tämä pitää olla aika tarkasti jäsennelty rakenne. Koska kun meillä on vain se yksi kultainen tunti, niin silloin täytyy olla joku. Ei voi olla ilman päätä ja häntää, se pää ja häntä on pakko olla. Ja meidän pää ja häntä on esimerkiksi, että siellä täytyy olla alku, siellä täytyy olla lopetus, mutta keskellä on myös sit se aktiivinen työskentelyvaihe. Eli mitä rajatummat niin kuin toimintamahdollisuudet meillä on, sitä tarkemmin työntekijän täytyy olla kartalla siitä, että miten me toimitaan. Eli toimintamalli täytyy olla. Ja näihin liittyy usein myös ennakkokyselyt. Me tullaan siihen vielä, minkä Walkin malli on ottanut erinomaisesti käyttöön. Miten me maksimoidaan se hyöty sille, että me saadaan se ihminen rohkaistumaan ja hän tulee yhden kerran kertomaan, mikä häntä painaa. Mä vähän hillitsemään, jos sulla on molemmat aika kovia puhumaan. Me olemme hyviä puhumaan, mutta kovia puhumaan, niin mennään tuohon rakenteeseen vielä sitten omana juttuna. Jos mä vähän haastasin sillä, että nyt kun mä kuulen sanan kertaterapia tai käynti kerrallaan terapia, niin mulle tuli semmoinen olo, että no tässähän luvataan hirveästi. Eli käy kerran ja kaikki huolesi ovat poissa. Avaa mulle vähän tätä, saako käydä toista kertaa, onko todella niin, että yhdessä kerrassa pystytään saamaan huolet ja murheet pois? Joo. Täytyy sanoa niin, että me ei voida mitään ihmettemppua tehdä. Ihmisten ongelmat ei ratkea yhdessä tunnissa. Jos ne ratkeaisi, niin he olisivat hoitanut ne ihan omin päin. Mutta jotenkin hirveän tärkeää olisi, että meillä olisi tarjota niin matalan kynnyksen mahdollisuus kohdata toinen ihminen, joka on sillä tavalla ammattilainen. Sä tiedät, että tämä on luottamuksellinen paikka, missä mä voin jutella. Mun ei tarvitse miettiä, että jos mä tuun vaikka sun luokse Walkin terapiaan, mun ei tarvitse miettiä, että rasitanko mä sinua mun huolella, koska se on esimerkiksi yksi, mitä ihmiset miettii hirveästi. Nuoret ihmiset miettii, että en mä halua mun läheisille, mä en halua rasittaa heitä. Voinko mä luottamuksella kertoa jotain semmoista, mikä mun mieltä painaa, mutta nyt tässä on ajoitus myös tärkeä. Yksikin käynti voi olla todella hyödyllinen, jos mä pystyisin mahdollisimman nopeasti, kun se alkaa kaihertaa mieltä, että mitähän mä nyt tässä tekisin, mä en oikein jaksas, mua ahdistaa tämmönen juttu. Kerro se, koska tässä pätee niin hyvin tämä vanha ajatus siitä, että se minkä sä jaat, niin sä et joudu yksin kantamaan. Ja sitten parhaimmillaan työntekijä alkaa viemään asiaa eteenpäin niin, että voidaanko me lähettää tämä ihminen tältä tapaamiselta, yhdeltä tapaamiselta pois ovesta niin, että hänellä on parempi ennuste omassa päässään kuin silloin, kun hän tuli ovesta sisään. Eli ihmetemppuja ei tehdä, me ei paranneta, tämä ei ole hammaslääkärin vastaanotto, mutta parhaimmillaan me keskustellaan sellaisista asioista, sellaisista teemoista, että voisiko sanoa niin, että ihminen löytää sellaisen ajatuksen tai näkökulman, että ahaa, tämä on mahdollinen, tämä reitti, tämä ei ole mahdoton tilanne. Vielä ei välttämättä päästä askeltakaan eteenpäin, mutta hän alkaa nähdä jonkun sellaisen polun pään, mitä seuraamalla tämä voikin lähteä toivottuun suuntaan. Eli voisiko sanoa niin, että miten me kylvetään se toivon siemen sinne. Parhaimmillaan asiakas on jo niin valmis siinä tilanteessa, että me päästään aika pitkällekin. Kun joku jäsentyneesti ohjaa, että hei, mitä sä voisit tehdä seuraavaksi semmoista, joka olisi sulle avuksi, niin voi olla, että se lähtee sitten.
voiko sitä ajatella jotenkin niin, että niin kuin Walking-terapiassakin tulee tietysti esiin tietynlaisia ilmiöitä aina. Ja kun puhutaan, että tässäkin kuitenkin niin lähtökohtaisesti niin tavoitellaan niitä nuoria aikuisia ja teinejä, mitä nyt sitten halutaankaan termejä käyttää, niin mehän ajatellaan aika usein niin, että tämä mun ongelma nyt ei ole yhtään minkään arvoinen, että mä menisin johonkin. Maailmassa on isompiakin ongelmia. Tai toisinpäin, tämä on nyt niin jotenkin erityinen ongelma mulle, että ei tähän kellään ratkaisu. Tätä ei tapahdu muille. Ja meillä on nyt jo kokemusta siitä, että kun se nuori tai nuori aikuinen tulee sinne, niin se yksi asia, mitä pystytään tunnin aikana kenties saamaan, että tämä on tosi tavallista. Joka taas helpottaa sitä huomaakin, että mä en olekaan tämän asian kanssa yksin. Onko mä ihan hakotettu? Valitettavan moni miettii sitä, että no, onko tämä mun asia nyt sen kokoinen, että tästä kehtaa edes kellekään mennä kertoa. Mä jotenkin ajattelisin niin, että voi kun kaikki tulisikin niillä minikokoisilla ongelmilla ennen kuin ongelmat ehtii eskaloitua pahemmiksi, koska ilman apua ja tukea saat vaan yksinään niiden omien ahdistavien ajatusten kanssa, niin silloin ne ihan varmasti niin kuin kuoppa syvenee ja ne pahenee. Et voi kun olisikin niin, että yhtä välittömästi kun me jutellaan arkipäiväisistä asioista, niin huolehditaanhan me kehonkin hyvinvoinnista. Niin myös mielen hyvinvoinnista pitäisi ihan yhtä paljon huolehtia. Eli jotenkin ajattelen, että hei, tuu vaan juttelee. Onko pakko edes olla ongelmaa? Mä voin ihan hyvin tulla sun luokse Walking-terapiaan ja kertoa, että arva mitä. Kävin just haastattelussa, vedin aika hyvin. Niin, eli tavallaan se vahvuus voi olla jo valmiina ja voi olla ihan hyväkin mieli, mutta haluaa jakaa sen ja sitä kautta päästään sitten niin kuin sen, ehkä se vahvuus vahvistuu, voiko jopa sanoa näin. Walking-terapeutit, se työskentelytapa, jota tässä niin kuin kertaterapeuttisessa työssä hyödynnetään, niin se on niin sanotusti voimavaralähtöinen, jolloin on se asia minkä tahansa, vaikka sä tulisit kertoa, että arvaa mitä, mä just pääsin ylioppilaaksi. Ja sitten Walking-terapeutti vahvistaa sitä. He on niin kuin harjoitellut tekemään sen, että miten me tarkastellaan ihmisen voimavaroja, mitä hän on pystynyt tekemään. Sieltä löytyy kaikki ne opit, mitä me tarvitaan elämää varten ylipäätänsä. Miten sä pystyit pääsee ylioppilaaksi? No kun mä olin tosi sinnikäs ja ahkera, vaikka kyllä otti päähän välillä. Ja silloin me saadaan jotain sellaista näkyviin ihmisestä, joka tulee auttaa häntä elämän varrella muutenkin. Eli jotenkin voisi ajatella, että tämähän on elämäntaitojen oppimista varten. Mitä parhaimmissa nähdään? No älä. Summataan vähän sen. Eli me on puhuttu nyt single session terapiasta, joka on se ehkä kivijalka. Sitten on puhuttu kertaterapiasta, käynti kerralla vähän eri termejä eri asioille. Voiko se summata nyt tämän meidän ensimmäisen osuuden tähän niin, että meillä on vahva uskomus ja luottamus ja meillä on koulutetut ihmiset, että siinä yhdessä tunnissa voimme saada jo paljon aikaa, mutta se ei sulje pois sitä, etteikö saisi tulla uudelleen. Voi summata juuri näin. Ja tämä on ehkä se yksi niin kuin suurin sudenkuoppa tästä, tai voisiko sanoa väärin ymmärrys. Et kun kertaterapia-sana on vähän julma, siinä, että kertaterapia, yksi kerta, mitä siinä muka pystyy hoitamaan. Se ei kerro ikään kuin sitä, mitä ehkä tämä toinen käytetty termi, käynti kerrallaan, ehkä kuvaa paremmin vielä sitä, että me mennään jokaiseen tilanteeseen, että tämä on meidän ainutkertainen mahdollisuus jutella, mutta se ei poissulje sitä. Halutessaan ihminen voi tulla walk-in-pisteelle, kertaterapeuttiseen kohtaamiseen niin monta kertaa kuin hän haluaa, mutta lähtökohtaisesti sitä ei aluksi suunnitella sellaiseksi. Ei ole terapeuttista prosessia asiantuntijan kanssa. Prosessi on aina käynnissä, mutta ammattilainen ei ole aina mukana. Ja pakko sanoa, tätä tekee myös ihan päivätyökseen työskentelevät terapeutit. Käynti kerrallaan malli on esimerkiksi, mä teen itse, vaikka mä oon psykoterapeutti, mutta mä tapaan myös asiakkaita yksi käynti kerrallaan. Eli me suhtaudutaan jokaiseen tapaamiseen, että tämä on meidän ainutkertainen tilaisuus. Sitten tarvittaessa asiakas ilmoittaa, että hei, voisinko mä tulla vielä toisen kerran. Mutta mä en voi rakentaa työtäni sen varaan, että hän tulee toisen kerran. Jolloin me ajatellaan, että sen tunnin yksi tärkeimpiä elementtejä varmasti on se hyväksyvä katse. Kyllä. Eiköhän me laiteta nyt kirjat kiinni tämän ensimmäisen osion kohdalla ja hypätään seuraavaan. Siirrytään Maiju toiseen aiheeseen, joka tietenkin liittyy tähän kokonaisuuteen.
Tämä on vähän raflaava kysymys nyt multa, mutta onko jotain sellaista, tai onko jokin sellainen tilanne tai sairaus tai joku sellainen, että tämmöinen kertaterapeuttinen käynti kerrallaan työote ei välttämättä sovi tai ei sovi ollenkaan? Mihin tätä ei kannata käyttää? Kysytään se vaikka näin. Kyllä semmoisia mahdollisia tilanteita voi olla. Toki tämä on aina asiakaskohtaista. Ihmiset on niin erilaisia. Me ei voida täysin niin kuin sanoa varmasti, että milloin ei. Mutta ihan samalla tavalla kuin kaikessa terapiatyössä, myös silloin kun meillä on enemmän istuntoja käytössä, niin kyllä voi olla tilanteita, milloin terapeuttinen interventio ei ole se järkevin reitti. Ihan jo sen takia, että ihminen ei kykene siihen sillä hetkellä. Yksi tämmöinen niin kuin mahdollinen tilanne, milloin ei ehkä nyt ensimmäisenä nyt terapeuttiseen interventioon mennä, voisi olla esimerkiksi hyvin vakava tai pitkäaikainen mielenterveyden ongelma. Miksi se ei toimi siinä kohtaa? Tällaiset tilanteet yleensä vaatii pidempää hoitosuhdetta aivan selkeästi, pysyvää samaa työntekijää, koska esimerkiksi sen terapeuttisen hyvän yhteistyösuhteen syntyminen vie huomattavasti enemmän aikaa. Ihminen voi tarvita hyvin paljon enemmän tämmöistä turvallisuuden kokemusta ja sen lisäämistä. Ja silloin yksi ihan iso tekijä siinä on muun muassa se, että se työntekijä pysyy samana. Hän voi olla hyvin epävarma, pelokas ja myöskin epävarma luottamaan siihen ammattilaiseen, jolloin silloin me tarvitaan niin paljon enemmän aikaa. Voi olla, että ihminen on niin akuutissa tilanteessa, että me tarvitaan paljon kannattelua, jolloin se ei voi olla se yhden hetken ja sitten ihminen jää omilleen. Me tarvitaan hyvin paljon vaiheittaista etenemistä. Siellä voidaan tulla paljon takapakkeja. Hänelle ei ole riittävästi resursseja selvitä takapakeista omin voimin. Eli silloin kun me ollaan niin kuin huomattavasti vakavempien muun muassa mielenterveyden häiriöiden kanssa, niin se terapiakuntoisuus, voisiko sanoa niin, terapiakuntoisuus ja se kuntoutuisuus itse ottaa hallintaan se koko toipumisen polku, niin se ei ole mahdollinen. Avaa mulle Maiju, anteeksi keskeytys, mutta toi oli hyvä sana, tuollainen terapiakuntoisuus. Nyt jos mä ajattelisin tälleen ulkopuolisena, niin mä onpas kovasti sanottu, että voi olla niin, että ei ole terapiakuntoinen. Kerro mulle vähän lisää, mitä se sillä tarkoittaa. Voi olla esimerkiksi niin, että ihminen on vaikka psykoosissa. Tai hän ei kykene järjelliseen keskusteluun tällä hetkellä. Ylipäätänsä terapeuttinen työ on aina tavoitteellista, jolla se tarkoittaa myös, että ihminen pystyy itse myös niin kuin tajuamaan ja niin kuin yhdessä niin kuin työntekijän kanssa hakemaan se, että mitä kohti me ollaan menossa. Ja jos siihen ei kykene, niin ei pysty, tai että sun todellisuuden taju on hämärtynyt. Et ylipäätänsä, ja terapeuttinen työhän vaatii aina, että me ollaan dialogissa keskenämme. Ja jos asiakas ei kykene minkäänlaisia vuorovaikutuksia, niin silloin me tarvitaan jotain aivan muuta. Eli voisiko sanoa niin, että myöskin niin kuin monet asiat siinä elämäntilanteessa pitää ensin stabiloida ja saada niin kuin paremmalle tolalle, jotta me voidaan alkaa. Ihminen voi olla vaikka aivan sekaisin päihteistä, joka on myös yksi tämmöinen itse asiassa syy, milloin ei ehkä nyt sitten kertaterapeuttinen eikä moni muukaan terapiamuoto siinä kohtaa ole ehkä se hyödyllisin juttu. Eli silloin me puhutaan päihdeongelmista, riippuvuuksista, niin se voi olla esimerkiksi, että päihteiden käyttö on ollut hyvin akuuttia juuri. Se haittaa tällä hetkellä aika rajusti sun toimintakykyä. Sanomattakin on selvää esimerkiksi, että päihtyneen ihmisen kanssa ei lähdetä tavoitteellisiin keskusteluihin. Silloin tarvitaan jotain aivan muuta. Et voisiko sanoa niin, että akuutti tilanne on niin kuin vakautettu. Ja sitten voidaan lähteä rakentamaan niin kuin seuraavia steppejä, koska tämä terapeuttinen työskentely kuitenkin aina lähtee rakentamaan sitä parempaa tulevaisuutta. Ja välillä me ei voida astua sinne tulevaisuuden polulle ennen kuin tämä nykyhetki on stabiloitu. Eli kyllä, silloin me me tarvitaan ihan muuta apua. Vastasit sillä, että minäkin ymmärsin, niin uskon, että silloin suuri osa ymmärtää. Hyvä. Mutta eihän tämä toki poista sitä, että ja tätä on kuullut siis kentältä. Ja mä luulen, että me ollaan kumpikin kuultu sitä, että kyllä työntekijät raportoi, että kuule, kyllä sieltä ovesta tulee. Ihmiset ei muuta keksi, niin he marssii paikalle. Ja että joskus miettii, että pitääkö mulla olla alkometri kädessä siinä ovella vastasi, että me ei aina tiedetä. Ja jossain vaiheessa se pitää sitten tsekkaa. Mutta sanotaan niin, että heti kun meillä herää epäilys, että tästä ei nyt tule mitenkään suunnitelmallista keskustelua, niin silloin ei ole sen aika. Just näin. No jos me summattaisiin taas tätä jotenkin, tai mä vedän yhteen ja sä sitten niin saman tien ammut takaisin, että ei noin, niin
Eli me voitaisiin puhua, että mihin tämmöinen lyhytkestoinen tai mahdollisesti lyhytkestoinen niin terapia kenties ei sopisi, niin olisi ne vakavat pitkäaikaiset mielenterveysongelmat, aktiivinen riippuvuus, päihdeongelma, akuutti kriisi, joka vaatii semmoista suojaamista tai seurantaa. On. Ja tästä esimerkiksi akuutista kriisistä yhtenä tyyppiesimerkkinä, että on valitettava asia, joka on niin kuin pakko ottaa esille. Esimerkiksi jos ihminen on joutunut vaikka väkivaltaisen hyökkäyksen kohteeksi, hän tarvitsee turvaamista, hän tarvitsee nyt tällä hetkellä jotain aivan muuta. Ja me ei riitetä turvaamaan sitä silloin yhdellä tapaamisella. Eli me voi olla todella vakavia tilanteita. Ja voisiko sanoa niin, että kun ihminen on kohdannut vakavan trauman, niin silloin me joudutaan miettimään, että hei, mitä alkuun se voi olla riittävä, koska taitava walk-in työntekijäkin katsoo, että hei, nyt ihminen on semmoisessa tilanteessa, että nyt mä istun vaan sun vieressä ja olen turvallisesti tässä läsnä. Mutta sen jälkeen joudutaan katsoa, että hei, mitä muuta me tarvitaan, koska nyt hän ei omin voimin ihan selviä. Eli silloin voidaan ajatella, että se ammatillisuus terapeutilla on myös sitä myöntää itselleen ja kertoo sen ääneen, että me tarvitaan jotain. On. Tosi ammattilainen aina arvioi sen, olenko minä riittävä tässä, tarvitaanko me jotain muuta tukea, kun sitä on olemassa. Kyllä. Hyvä. Puhutaan hetki niistä terapeuteista, jotka tekee tämmöistä on se sitten Volkin terapia tai tämmöistä käynti Keralan terapia missä tahansa kontekstissa, niin miten sä ajattelet semmoista kysymystä, että niin kuin mihin tavallaan sen terapeutin pitää sitoutua, kun se lähtee Volkin terapeutiksi tai tekee tämmöistä anteeksi, nyt meni vähän väärin, en ole vielä oppinut näköjään, käynti Keralan tai kertaterapeuttista työtä, niin mihin se terapeutin täytyy tässä kohtaa sitoutua? Miten sä vastaisit tällaisen? Varmaan taas iso kysymys, mutta yritetään saada se johonkin formuun. Tämä on senkin takia iso kysymys, että vastauskin on niin iso, että se ei varmaan edes, se ei edes kerralla selviä. Tässä on iso juttu se, että pystyykö se ammattilainen, joka tätä tekee, pystyykö hän luottamaan siihen, että uskooko hän itse siihen, että mä voin olla tälle ihmiselle avuksi yhdellä tapaamisella. Koska se on selvää, että jos sun lähtökohtaisestikin on ajatus, että en mä kyllä varmaan yhdessä tunnissa keskimäärin, se voi olla 60 minuuttia, mitä sulla on aikaa, että en minä yhdessä tunnissa kyllä saada nyt mitään kovin tähdellistä aikaiseksi, että tämä on mitkään avuksi, niin se on ihan selvää, että se tulee todennäköisesti epäonnistumaan. Eli tämä on yksi isoimpia juttuja ammattilaiselle, että voinko mä luottaa siihen, että me voidaan jotenkin, että tämä voi olla vaikuttava. Ja nyt kun mä luottaa terapeuttina, niin siihen ei ole, mistä sä opit luottamaan. Niin, siihen ei ole kuin yksi ainoa vastaus. Mä vähän luulen, että mä tiedän sen, mutta kerro sen nyt kuitenkin. Asiakas opettaa sen sulle. Ei auta kun kokeilla. Mä voin paasata kuule 5 tuntia tai 5 vuorokautta tästä asiasta ja se ei auta. Se ei auta mikään muu, että asiakkaat todistaa meille, että hei, oliko tämä mulle hyödyllinen käynti. Ja nyt täytyy taas alleviivata, ei tarkoita sitä, että me ollaan parannettu tämä asiakas, että nyt kaikki hyvin. Ei, vaan että hän on saanut jostain sellaisesta kiinni, että hänellä on enemmän toivon pilkahduksia itsellään kuin tullessa. Tämä on varmaan yksi semmoinen iso juttu. Eli ammattilaisen täytyy sitoutua tähän ajatusmalliin ja samalla myös ehkä siihen, että sua kahlitsee vähän tiukempi rakenne kuin esimerkiksi pitemmissä asiakassuhteissa olisi mahdollinen. Koska muuten sitä vaikuttavuutta ei saada, sun on pakko valikoida tiettyjä asioita. Ja sitten tulee yksi semmoinen iso haaste vielä. Tämä on yhtä haastetta, mutta ammattilaisia varten. Siksi tässä tarvitaan ammattilaisia. Sä joudut riisumaan ihmisen kohtaamisesta tiettyjä osioita pois. Jos sulla on 1 tunti aikaa, niin me ei voida syöksyä esimerkiksi tutkimaan, että mitä kaikkia taakkoja sun elämän varrella onkaan tullut. Me ei voida lähteä tutkimaan sitä ongelmien polkua hirveän syvälle, koska mitä tapahtuu silloin? Mä ehdin tunnissa vetää tämän ihmisen uudestaan haavoille. Mikä kaikki on mennyt pieleen sun elämässä? Millä mä pelastan hänet sieltä kuopasta, kun mä oon tunnissa vienyt hänet sinne? Eli tää on se, että sä joudut valikoimaan, mistä on hyödyllistä keskustella, ettei hän mene aivan epätoivoisena ovesta ulos. Hyvin sanottu. Ja yritetäänkö vähän summata taas? Yritetään. Me puhutaan paljon, niin sitten pitää aina summata. Jep. Lähtökohtaisesti voisi ajatella, että terapeutin, jos käytetään imperatiivia ehkä, että on sitouduttava tietyllä tapaa siihen lähestymistapaan, että
me ei niin kuin painoteta sitä jotenkin sitä ongelmien tarkkaa analysointia tai tutkimusta, vaan että siihen se aika ei niin kuin ikään kuin riitä, vaan siihen toivon tuottamiseen, mitä ehkä sanoitte. Sitten toinen, että jos me terapeutteina niin kuin ehkä jonkunlaisella minä-puheellakin sanotaan, että tämä on aivan ainutkertainen ja tämä on aivan merkityksellinen tunti, mikä ei ehkä toistu, joka auttaa meitä tavallaan ajattelemaan, että meillä ehkä on vain tämä ja silloin me annamme ikään kuin siihen parhaamme. Niin jostain tästä siinä on varmasti kysymys ja jotenkin se nähdyksi ja kuulluksi tuleminen kai se kuitenkin on kaiken A ja O. On. Ja siinä ehkä tuleekin, ettei tule ikään kuin paine siitä, että apua nyt mulla on kultainen tunti, se on valtava sana. Että pitääkö mun joka kerta tehdä niin merkityksellistä työtä, että jokaisen pitäisi olla niin kuin jotain ihmeellistä. Ei, se on ehkä ennemmin nimenomaan sitä, että ihmiselle lopulta tärkeintä on juuri ehkä tuo, mitä sanoit tuossa lopuksi, että tuliko hän nähdyksi, tuliko hän kuulluksi, tuliko hän ymmärretyksi. Se on kauhean upea kysymys, miten me yleensä lopetetaan nämä meidän istunnot, on se, että puhuttiinko me tänään oikeista asioista. Se on minusta kauhean kaunis kysymys. Se on, ja siinä työntekijä asettaa itsensä alttiin sinne. Ja jos ei ole asiakas muuten tullut kuulluksi, niin siinä kohtaa hän tulee, kun hänet kysytään, että tulitko. Mennäänkö Maiju sitten tuohon rakenteeseen? Siinä alussa jo pikkasen mä hillitsin sua, jos huomasit, niin sivuttiin sitä, mutta että me saataisiin se tunnin rakenne käytössä läpi, että mitä siinä nyt pitää olla, mikä siinä on olennaista, niin miten tämmöinen Volkin terapia käynti kerrallaan terapian yksi istunto rakennetaan? Mitä se rakenne pitää sisällään, niin kerroksä siitä? Joo. Tämä voi jo aluksi tuntua jopa vähän kahlitsevalta, että apua, että annetaanko mulle niin kuin, mä joskus koulutuksissakin sanoin, että no niin, ja tätä kohtaa varten sitten 10 minuutissa hoidat tämän. No eihän se mene aina näin, koska asiakas ei tiedä mitään meidän käsikirjoituksista. Mutta sanotaan niin, että suuntaa antava rakenne täytyy olla. Ja nyt tässä niin kuin alkuun täytyy muistaa, että aika monessa kerroterapian palvelumallissa, on se sitten walk-in käynti kerrallaan, mikä ikinä muoto se nyt onkaan tästä, mutta joka perustuu yhteen käyntiin, niin suurimmassa osassa on jonkunlainen ennakkokysely käytössä. Eli nyt täytyy muistaa, se terapeuttinen, auttava, tukeva prosessi alkaa ennen kuin asiakas on edes istahtanut meitä vastapäätä. Tässä Maiju nyt esimerkiksi, jos Volkin kontekstia puhutaan, niin puhutaan nyt tästä meidän alkukartoituslomakkeesta, minkä asiakas aika lyhyesti ja voi vähän kertoa, että miksi mä oon täällä, eikö niin? Juuri näin. Eli asiakas voi täyttää sen siinä aulassa, odotusaulassa ennen kuin hän menee tämän työntekijän luokse. Ihan jo sen takia, että kaikki ennakkokyselyt, kaikki ennakkokartoituslomakkeet alkaa ohjaa myös asiakkaan ajatuksia siihen, että millaiseen tilanteeseen hän on tulossa. Jos esimerkiksi yksi esimerkkikysymys tämmöisestä ennakkokyselyssä voi olla, että hei, mikä olisi se asia, mistä sä toivoisit, että ehdittäisiin puhua tällä yhdellä tapaamisella, ja usein siinä kerrotaan paljon aikaa käytössä. Tämä ohjaa myös asiakasta, että aha, nyt meillä on tämän verran aikaa, mikä olisi mulle nyt sitä tähdellisin asia, mikä niin kuin tässä hetkessä olisi. Eli nyt me aletaan jo ohjaa asiakkaan ajatuksia myös, koska nyt ettei hänellä ole harhaluuloa siinä, että aha, nyt mä tuun monen käynnin terapiaan ja nyt mä voin aloittaa siitä, että kun mä synnyin ja mitä sitten tapahtui. Ja kyllä, eli nätisti ilmoitetaan, että kun meillä on tämän verran aikaa. Sitten siellä voi olla paljon muitakin semmoisia työskentelyä tukevia asioita. On myös huomattu, että joskus sitten, kun esimerkiksi Walkin puolella varsinkin, kun asiakkaat saattaa olla keskimäärin vähän nuorempia, niin heille voi ollakin sitten vähän yllättävä tilanne istahtaa sitä aikuista vastapäähän. Ja sitten niille ei oikein suusta tulekaan mitään ulos, jolloin, jotta saadaan aika hyödyllisesti käytettyä, niin työntekijä voi heti nappaa, että hei, sä kirjoitit tähän paperiin, että olisi hyvä puhua tästä. No olisiko tämä semmoinen? Eli se auttaa hirvittävän paljon meitä eteenpäin, oikomaan semmoisia asioita, että me päästään aika helposti kiinni siihen, että mikä olisi nyt se juttu. Mutta kun asiakas saadaan sitten sinne paikalle, niin puhutaan usein, että jos puhutaan tämmöisestä rakenteesta, niin aloitus. Ja nyt on pakko sanoa, tämä on sitten tärkeä juttu koko hommassa. Ai ihan sen tunnin tärkein asia. Joo. En tiedä uskallanko nyt sanoa, että jos tämän sössit, niin ennuste jo istunnolle hirveän hyvä. Mutta sanotaan niin, että tätä ei voi niinku tarpeeksi alleviivata.
Alussa me luodaan luottamuksellista suhdetta asiakkaaseen, mikä ei ole helppo homma yhdellä ainoalla tapaamisella, mutta silloin se tarkoittaa nimenomaan, että ne menetelmällinen osuus, se miksi pitää kouluttaa porukkaa, minkälaisten kysymysten, minkälaisten keskusteluteemojen kautta me päästään luomaan asiakkaalle ennen kaikkea turvallinen tila. Tämä on aivan niin kuin ykkösjuttuja. Tervetullut olo. Kyllä, ja se nimenomaan, että hänen ei tarvitse nyt panikoitua siitäkin, että uskallaks mä nyt kertoa. Ja nimenomaan kertoa hänelle myöskin, että sä kerrot just sen, minkä sä haluat. Ja mitä et halua, niin jätä kertomatta. Että tehdään pelisäännöt selväksi. Eli luodaan semmoinen lämmin ilmapiiri tälle kohtaamiselle ja hän ei joudu tekemään tai sanomaan mitään sellaista, mihin hän ei juuri nyt ole valmis. Koska mä jotenkin ajattelen, että jos hänelle jää semmoinen olo, niin seuraavan kerran menee hän kenen tahansa luo, niin häntä pitää kunnioittaa siinä tilassa, missä hän on. Mua on aina johtanut jotenkin työssäni se, että mun aikanaan oma psykoterapian opettaja sanoi, että asiakas tekee aina parhaansa siinä tilanteessa, missä hän on. Jos hän sanoo kaikkeen en tiedä, niin hän tekee parhaansa siinäkin. Hän ei sillä hetkellä oikeasti tiedä. Ja meidän pitää kunnioittaa sitä, koska muuten me ollaan rikottu jotain semmoista haurasta alulla olevaa ja sitten sitä keskustelua ei tulekaan. Ja tuossahan me ollaan nyt sen terapeutin ammatillisuuden ihan syvimmässä. Kyllä, kuin herkkä sä olet huomaamaan, katsomaan asiakkaan nenän asennosta, että hei, nyt hän selvästi pyörii jonkun asian ympärillä, mutta hän miettii, uskallaks mä tämän sanoa. Sitten me varovasti tunnustellaan, mutta ollaan valmiit myös vetäytymään, jos se ei ole oikea hetki. Eli tämä ajoitus on todella tärkeää. Alussa me myös haetaan sitä fokusta sille tunnille. Mikä hänet toi? Eli mikä olisi se juttu, mistä meidän olisi nyt hyvä puhua, jotta tämä olisi jotenkin järkevästi käytetty tunti. Ja sen voi tietää vain asiakas. Ja sen verran mä keskeytän, että sulla korostuu tosi usein sen, että tavallaan se omistajuus on asiakkaalla. Kyllä. Ja se on varmaan myös tosi keskeinen asia. Että sen voi tietää, asiakas opettaa ja asiakas tietää, mistä pitää puhua. On. Ja tämähän on siis asiakaskeskeisyyttä äärimmäisyyksiin vietynä, mikä on aika hurja juttu. Mutta nyt jos me lähettäisiin esimerkiksi meidän asiantuntijuus edellä, niin kyllä, mähän voisin nopeasti nähdä asiakkaasta, että okei, nyt näyttää siltä, että hän ei ole varmaan nukkunutkaan pitkiin aikoihin, tai mä alan tehdä oletuksia, että nyt hänellä varmaan tämmöistä ja tämmöistä. Mun tehtävä ei ole siinä diagnosoida tai tulkita. Koska pahimmillaan mä suljen asiakkaan suun saman tien, kun mä alan, että hei, olisiko nyt tämmöinen. Tai mä näen, että minun mielestä nyt olisi kyllä tähdellistä puhua tästä. Koska siinä on se iso sudenkuoppa, että mä karkotan asiakkaan saman tien. No ainakin tässä tunnustan opettajani edessä, että kyllä tämä on ollut mulla se kaikkein vaikein Kiitos asia. samoin. Ei lähde täsmäröimään. On. Mutta alusta me saatiin hyvät jutut. Kyllä. Eli luottamus on kaiken ajan, ilmapiiri. Täsmennetään se fokus sieltä, valitaan joku yksi asia, yksi muutos, yksi kysymys. Ja ehdottomasti tärkein osa sitä tuntia on tämä alku. Siinä me voimme mennä metsään tietyllä tapaa. Mennäänkö työskentelyvaiheeseen? Joo. Ja siksi me voidaan mennä alussa metsään, että työskentelyvaihe, joka seuraavaksi seuraa, se ei voi tapahtua, jos se alku on mennyt pieleen. Ihan jo sen takia, että jos asiakas ei koe riittävää luottamusta, niin hän ei haluakaan kertoa meille. Ja toinen on, jos me ei löydetty sitä, että mistä meidän on tänään hyvä puhua, eli sitä fokusta, tavoitetta, että keskustelulla ei ole, niin mistä sä ajattelit sitten keskustella? Eli minkä eteen me tehdään töitä? No nyt puhutaan usein työskentelyvaiheesta tai keskivaiheesta, näillä on vähän eri nimityksiä, mutta se on se niin kuin aktiivinen, voisiko sanoa, asiakkaalle polun rakentamisen vaihe. Että no miten me lähdetään nyt katselemaan tätä asiaa, minkä hän tuo, miten me lähdetään siitä löytämään sellaista niin kuin suuntaa hänelle, että no mitä tälle asialle voisi tehdä. Koska nyt jos miettii, aina kun ihminen tulee kertomaan jostain mielensä murheesta, mitä me yleensä kutsutaan ongelmaksi. Ongelmahan tarkoittaa sitä, että asiakashan tulee meidän luokse tunnetilan kanssa, jota hän ei halua. Jolloin hän todennäköisesti haluaa jonkun muun tunnetilan, joka usein esimerkiksi on, että mä olisin vähän rauhallisempi tai levollisempi, en jännittäisi jotain asiaa niin paljon. Niin silloinhan me lähdetään työskentelemään, että no, miten me päästäisiin edes lähemmäksi tätä toivotumpaa tunnetilaa. Koska ongelmien keskellä ei ole aina niin kivaa. Ja työskentelyvaiheessa totta kai me tutkitaan sitä tilannetta,
työntekijä yleensä auttaa vähän, että hei, katsotaanko tätä vähän eri puolilta. Koska yleensä ongelmien keskellä ihmisellä on vahva ajatus, että mä oon yrittänyt vaikka mitä ja edelleen mä jännitän tätä ja tätä tilannetta mä en pysty tekemään sille mitään muuta. Eli ei tää tuu muuksi muuttumaan. Eli he on aina kyllä yrittänyt vaikka mitä ennen kuin he tulee juttelemaan jonkun luokse. Ja heillä on jäänyt ajatus, että no ei tää onnistu. Jolloin me lähdetään katsoa, että voi olla, että sä oot oikeassa, ei ole tähän asti onnistunut. Mutta mitäs sit jos ensi kerralla onnistuukin? Eli voisiko sanoa niin, että yritä rikkoa niitä käsityksiä, mitä ihmisen päässä on siitä tilanteesta. Mitä jos tämä vahingossa ensi kerralla onnistuukin? Eli me aletaan pikkuhiljaa, voisiko sanoa, niin kuin kyseenalaistamaan niitä käsityksiä. Se on hurja sana, mutta kyseenalaista ihmisen ehdottomat käsitykset siitä, että mistä tässä on kysymys. Ja sitten me lähdetään katsomaan, että minkälaisia asioita tähän liittyy. Sitten kun me ollaan, että joo, mihin suuntaan me mentäisiin, mitä tässä voisi seuraavaksi tehdä. Eli kyllä meidän pitää aina lähteä. Mähän lähdin viitoittamaan asiakkaalle tietä, mitä hän voisi seuraavaksi tehdä sellaista, mikä voisi olla hyödyllistä. Mä en voi vaatia sitä, mutta me houkutellaan häntä siihen suuntaan. Eli kutsu asiakas vielä kerran yrittämään tätä asiaa. Ja tähän liittyy myös sitten hyvin vahvasti tämmöinen, voisiko sanoa, ratkaisusuuntautuneelle terapiolle, joka on hyvin vahva niin kuin vaikutteinen tämmöisen kertaterapian taustalla, niin tähän liittyy vahva ajatus siitä, että ihmisellä on niitä voimavaroja ja resursseja, jotka käytetään hyödyksi. Koska en mä voi pelaa muulla. Kun mä en voi yhdessä tunnissa hänelle nyt kaiken maailman juttuja opettaa, meidän on pakko nojaa siihen, mitä on, ja lähteä siitä jatkojalostaan. Se oli tämmöinen palopuhe tässä. Se oli ihan hyvä palopuhe. Ja mä ehkä nostan keskeisenä asiana sen, palataan tuosta alkuun, mitä sanoit, että tärkeää, että jos alku ei onnistu, niin ei onnistu mikään muukaan. Eli sinänsä mun mielestä tämä rakenne on kauhean selkeä siinä mielessä. Tässä kohtaa nyt sitten voisiko se sanoa silleen, että me autetaan asiakasta tutkimaan sitä tilannetta ja vähän niin uutta näkökulmaa. Yep. Voisiko se olla joku semmoinen hyvä summaus? No tiedätkö, kun Maiju, tämän kultaisen tunninkin pitää joskus loppua. Ja se loppuu nopeasti. Ja mä muistan aikoinaan, kun opiskeltiin tätä juttua, niin se tuntui ihan tosi hassulta, että ehkä siihen saattaa jäädä aika 5 minuuttia, maksimissaan 10 minuuttia, että se on niinku mitään järkeä. Mutta siinä kaiketi on jotain järkeä. Kerroksä, mikä järki siinä on, että se tavallaan loppuu nopeasti, tai miten se on mahdollista saada tavallaan se yhteenveto ja päätös aika pienenkin paljon. Meidän tavoitteena on, että tähän rakenteeseen kuuluu jo aloitus, piti hoitaa tyylillä. Sitten se on se työskentelyvaihe, rakennetaan sen aloituksen pohjalle jotain. No nythän meidän pitäisi se jotenkin paketoida, koska nyt täytyy... Kello on jo paljon. Niin on, siinä 5 minuuttia. Niin. Siis jos oot niinku todella, ei nyt sössinyt, mutta jos sulla on mennyt työskentelyvaiheeseen aikaa, se olisi hyvä, jos olisi 10 minuuttia edes. Mutta joskus ihan oikeasti on niin, että meillä on todella vähän aikaa. Ja sitten toiveena on vedä yhteenveto asiakkaalle. Mutta asiakas tarvitsee sen. Nyt täytyy muistaa, että hänet lähetetään omin päin siitä. Ei tule seuraavaa tapaamista, ei ainakaan sovitusti. Lähetetään takaisin kylmään maailmaan. Nimenomaan, ja nyt pärjäile. Niin. Hurja tilanne. Eli silloin olisi hyvä paketoida, että hei, mitä mä just kuultiin, että mahtavaa, ja antaa hänelle koko ajan vahvistavaa palautetta siitä, että kuin hienoa, että sä tulit tästä kertomaan, koska sehän on merkki siitä, että nyt pää on auki. Nyt voidaan astua toipumisen polulle. Mitä hänen kanssaan on ideoitu sen suhteen, että no mitä hän voisi seuraavaksi tehdä, tai voisiko jopa sanoa niin, että jos ei uskalla mitään uutta kokeilla, minkä sellaisen tekemistä hän voisi jatkaa, joka kuitenkin jotenkin vielä kannattelee. Ei aina tarvitse heti lähteä uutta väsäämään. Mutta vedetään yhteen, että hei, mitä me tässä nyt suunniteltiin, mitä hän voisi ehkä nyt omin päin kokeilla, kuka ehkä voisi olla avuksi siinä. Eli meidän pitää saatella asiakasta matkaan. Kertoterapeuttiseen työhön kuuluu myös usein ehdotus kotitehtävästä. Koska kyllä mä ainakin haluaisin ehdottaa jotain semmoista, onko se sitten kotitehtävä tai tapa kirjata jatkossa ylös. Miten asiakas voisi jatkossa seurata sitä? Puhutaan omaseurannasta, koska sitä terapeuttista seurantaa ei tule. Miten hän voisi seurata, että hei, mistä sä huomaat ensi viikolla, että nyt ei ollut niin paha päivä, mutta mihin sä kirjoitat sen ylös tai mihin sä merkkaat sen ylös, jotta hänelle itsellekin, sit kun on todella paha päivä, niin hän voi katsoa sieltä puhelimesta, ai niin, mutta viime viikolla mulla oli
vähemmän paha päivä, mitä silloin tapahtuu? Eli nyt täytyy muistaa, että me saatellaan hänet, mitkä eväät mä annan hänelle mukaan, että hän pärjäisi. Ja totta kai tähän liittyy aina taas, että kun puhutaan, että jos me tehdään tätä ammattimaisesti, eettisesti kestävällä pohjalla, niin tähän liittyy myös informaatio siitä, että jos siltä tuntuu, jos tilanne näyttää siltä, mahdollisesti jatko-ohjauksesta, muista apuasioista. Eli ei ole myöskään niin, että tämä on se autuaaksi tekevä juttu. Joskus me ihan oikeasti tapaamisen aikana huomataan, että nyt tämä ihminen on tilanteessa, että nyt tarvitaan aika tukevasti apua. Ollaan onnellisia siitä, että hän on tullut jollekin kertomaan, koska vaihtoehto olisi voinut olla se, että hän ei puhu kellekään. Mutta me voidaan olla todella vakavassa tilanteessa. Me voidaan olla jopa tilanteessa, että meille tulee ajatus, että tämä ihminen ehkä haluaa tekee jotain pahaa itselleen, jolloin se on ihan selvä. Me kaikki ammattilaiset tiedetään se, että sit asia ei jää siihen. Me pidetään huoli, että hän ei lähde edes yksin siitä istunnolta. Eli mitkä on ne toimenpiteet tarvittaessa, mutta että lempeimmillään se on vaihtoehtoinen avaaminen sen suhteen, että miten jatkossa. Lyhyt kysymys, lyhyt vastaus viimeinen tästä teemasta. Jos ilmenee, että asiakas tarvitsee enemmän tukea kuin sen yhden kultaisen tunnin, niin onko mä terapeuttina epäonnistunut sen tunnin aikana? Päinvastoin. Silloinhan sä oot haistanut sen tilanteen, että hei, nyt meidän pitää varmistaa ja turvata tämän ihmisen. Se on oikeastaan nimenomaan se, että pitää ensimmäisen ajatella, että olipa hyvä, että hän tuli juuri nyt. Muuten hän olisi ollut todennäköisesti yksin. Mä sain nyt mahdollisuuden sille, että hei, nyt katsotaan. Että jos on todella vakava tilanne, kuka sut tulee hakee vai tuunko mä sun kanssa ja nyt me mennään, on se sitten päivystys, mikä ikinä se onkaan. Me ei olla epäonnistuttu, me ollaan päästy sen äärelle, että onneksi hän on tässä, että tässä on niin kuin ihminen, jonka työ on miettiä ja auttaa eteenpäin. Että hän on edes turvallisen ihmisen niin kuin luona, niin se ei ole koskaan huono asia. No niin, me ollaan puhuttu nyt Volkin-terapian ytimestä, ehkä jostain siitä perimästäkin, DNAsta, miten me nyt halutaan, rakenteesta ja sitten vähän siitä, kenelle tämä Volkin-terapia tai käynti kerrallaan kertoterapia ei ehkä sovi, mutta mennäänpä siihen tuloksiin, koska niitähän me kaikki odotetaan. Jep. Niin nyt mun seuraava aihe sulle olisi se, että no mitä tämmöisellä yhdellä kerralla sitten konkreettisesti voidaan saada aikaiseksi, niin mitäs sä Maiju siihen vastailisit? Mä lähden taas siitä näkökulmasta, että nimenomaan, että miten me saadaan aikaiseksi, meidän pitää saada aikaiseksi asiakkaan näkökulmasta, koska häntä vartenhan tätä tehdään. No parhaimmillaanhan niin tapahtuu se, että ihminen saa jonkunlaisen uuden näkökulman siihen tilanteeseen. Mä vähän viittasin siihen aikaisemmin. Että ollaanko me voitu pyörittää sitä asiaa niin, että hän näkee sen, että aha, okei, ehkä tämä ei olekaan mun loppuelämän niin kuin raskas taakka kannettavaksi. Ehkä tässä voikin olla muita käänteitä niin kuin edessä. Tai että ihmiset miettii niin hirveästi sitä, että miksi just mulle kävi näin. Miksi mä oon tämmöisessä tilanteessa? Miksi mua ahdistaa joka hitsin päivä? Ja yleensä ne ihmisten omassa päässä pyörivät selitykset ei ole hirveän eteenpäin kantavia. Ne voi johtua, koska mun vanhemmat ei huomioinut mua tarpeeksi, koska mua on kiusattu koulussa. Siellä on ollut todella karuja syitä ja ne voi olla ihan tottakin ne syyt. Mutta ne on sellaisia, että nehän vie ihmisen yhä syvemmälle epätoivon syövereihin, jolloin se voi tarkoittaa sitä, että kyllä joskus ahdistuu ja jännittää asioita ihan vaan siksi, että on ihminen, joka haluaa tehdä asiat mahdollisimman hyvin ja tarkasti. Se tuottaa jo ahdistuneisuuden kokemusta. Aina sille ei ole ihan spesifiä syytäkään. Mutta jotenkin, niin kun, voisiko sanoa niin, että se, että sä tuut kuulluksi ja sä yhdessä jonkun kanssa jäsennät sitä sun tilannetta, se todennäköisesti selkiytyy, väärinymmärryksiä jää pois. Siihen tulee joku semmoinen, niin kuin aina ihmisten kanssa keskustellessaan, niin kyllä se vaan niin on, että kaksi pää kyllä keksii enemmän kuin yksi pää. Eli pistä vuorovaikutukseen, niin johan alkaa laajenee perspektiivi. Ja tämä on ehkä niin kuin yksi hienous, mikä kaikessa terapeuttisessa työssä on. Vuorovaikutuksen niin kuin isot mahdollisuudet. Eli parhaimmillaanhan asiakkaat saa ehkä jonkun oivalluksenkin. Niin, en mä ajatellutkaan asiaa tuolta kantilta. No näinhän mä muuten voisinkin tehdä.
Eli loppujen lopuksi se työntekijä on ohjannut keskustelua siihen suuntaan, että ihminen alkaa nähdä tämän eri kulmasta kuin aikaisemmin. Ja silloin sä myös ajattelet jatkosta eri tavalla. Eli joo, oivalluksen perässä ollaan hyvin vahvasti ainakin. Sitten voi olla myöskin niin, että ja tämä niin kenttä todistaa hyvin tätä tapahtuu. Parhaimmillaan tämän ihmisen kanssa on löydetty seuraava konkreettinen askel. Nyt sä korostat konkretiaa. Kyllä, joo, koska ihminen jää omin päin nyt sit jatkamaan matkaansa, niin jos me ollaan ajateltu, että seuraava askel olisi, että mä olisin tyynempi ensi viikolla, niin mitä ihmettä se tarkoittaa? Se ei ole konkreettinen askel. Eli se on hieno tavoite, että mä olisin tyynempi. Mutta mitä hän sitten oikeasti niin tekee? Mikä on seuraava askel? Koitapa olla nyt tyynempi sitten huomenna. Eli ei, vaan se tarkoittaa, että no, mistä sun työkaveri muuten huomaa, kun te olette siellä hampurilaisravintolan kassalla hektisessä työssä, niin mistä se sun kollega siinä viereisellä kassalla, kun asiakasta lappaa ovesta sisään ja hirveä kiire, niin olen todistanut tällaista tilannetta. Niin kiireisellä siis asiakkaana katsoin vierestä, kun nuoret ihmiset paiski töitä ja huomasi, että nyt menee stressin puolelle. Mistä sun kaveri huomaa, että sä oot muuten tyynempi tänään? Ja sitten se kaveri esimerkiksi sanoo, että hei, mä huomasin, että vaikka se asiakas vähän auko päätään siitä, niin sä sanoit vaan, anteeksi hetkinen, minä hoidan tämän kohta. Eli sinä osasit tyynesti ottaa tilasi, sanoa, että nyt mä en rupea häslää tässä. Eli asiakas tarvitsee konkreettisen kuvauksen siitä, mikä on se, mitä mä voin tehdä eri tavalla ensi viikolla. Mutta jos ei se ole käyttäytymisen tasolla konkreettisesti kuvattu, niin hän ei välttämättä edes tiedä, eli mitä mä teen ensi viikolla. Eli me etsitään edes se seuraava askel. Mä usein käytän tämmöistä vertauskuvaa tässä, että se riittää, että ensimmäinen dominopalikka kaadetaan. Okei, makea. Eli nyt jokainen kertaterapeuttista työtä harrastava niin ajattelee ensimmäistä dominopalikkaa aina. Löydänkö mä sen, että tämä kaataa ensimmäisen dominopalikan, eli asiakas pystyy ottamaan sen ensimmäisen askeleen, että se löytyy. Ja ensi viikolla mä yhden kerran sanon töissä, että kuule, minä otan nyt aikani tähän. Ja parhaimmillaan sehän on jotain sellaista, mitä hän ei ole aikaisemmin tehnyt. Ja se lähtee kaataa seuraavia palikoita. Ja jos ensimmäinen dominopalikka ei kaadu, niin ei kaadu yksikään. Ei. Ei. Mutta hieno vertaus. Joo. Ja kaikesta tästä, tai ylipäätänsä, kun me puhutaan hyvin voimavarakeskeisellä tavalla, se on pakkokin, kun on vain yksi tapaaminen, niin kaiken keskiössähän on niin kuin kaiken terapiatyön suhteen ilman toivoa, niin ei meillä ole mitään. Ilman toiveikkuuden kokemusta ihminen ei uskalla edes yrittää enää. Hän ajattelee, että no ei tästä tule kuitenkaan mitään. Eli voidaanko me löytää jotenkin se, mä en jotenkin ajattele, että me herätellään uudestaan toivo. Sanotaan, että toivo pitää palauttaa, ei se tarvitse niin kuin tyhjästä, se on ollut aikaisemmin. Ne vaan aina menee kadoksiin, kun me ollaan kovilla. Se toivon kipinä pitäisi löytää uudestaan, koska mitä se tuo myöskin, ja kun me puhutaan konkreettisista askeleista siinä yhdessä, niin ihmisellä palautuu hallinnan tunne. Se on nimittäin pelottava tunne. Mielen haasteiden kanssa, kun meidän mieli kamppailee erilaisten asioiden kanssa, niin hirveän usein siinä nimenomaan, mikä tekee siitä niin hankalan, niin me koetaan, että tämä ei ole mun hallinnassa. Aivan. Ja tämä on meidän ihmisten probleema, kun meidän isot aivot tekee sen, että me ajatellaan ihan liikaa. Taitaa olla meilläkin molemmille hyvin tuttu. No älä. Kyllä on. Ja tämä on jotenkin semmoinen, että näkeekö ihminen, kun hallinnan tunne, toiveikkuus alkaa vähän palautua, niin hän alkaa itse nähdä myös niitä seuraavia steppejä. Eli nämä ruokkii toisiaan. Ja sitten totta kai, jos ei mitään muuta, kun joskus me huomataan, että asiakas ei nyt päässyt mihinkään seuraaviin askeliin, tämä ei mennyt ollenkaan nyt sen mukaan, vaikka työntekijä kuinka yritti, niin joskus se paras lopputulema on vaan helpotus ja keventynyt olo. Eli joskus vaan asiakkaan täytyy tulla sinne ja saada oksentaa se kaikki paha olo jollekin, joka ymmärtäen kuuntelee ja huomaa, että se ei hajoa siitä. Eli he ei joudu miettimään, että kun tässä on ammattilainen vastaus, että kestääkö tuo nyt kuulla tämän. Se ei ole läheinen, jonka hyvinvointia täytyy miettiä. Se ihminen kyllä kestää sen. Eli parhaimmillaanhan se voi olla ihan vaan sitä, ja se on joskus ainoa, mitä ihminen haluaa.
Että mä haluan vaan kertoa, että tämä on pois mun sydämeltä. Eli siitä tulee helpottunut olo, joka taas helpottunut olo johtaa meidän ajatuksia ehkä toiveikkaammille urille. Eli tämä ihmisen kokonaisvaltainen toimintajärjestelmä toimii niin, että jos me joku kohta, esimerkiksi ajatukset, saadaan vähän muutettua, niin se vaikuttaa meidän kaikkeen muuhun toimintaan. Ja sitten ehkä vahvistuu ymmärrys omista voimavaroista. Parhaimmillaan se tuo myös sen, miksi se voi olla tosi hyödyllistä. Me tuodaan keskustelussa esiin, että mitä kaikkea sulla itse asiassa onkaan sellaista, joka voi auttaa sua. Koska epätoivoisissa tilanteissa ne kaikki voimavarat painuu piiloon. Ne vaan unohtuu. Ja ylipäätänsä millä ihminen selviytyy. Eli ei heti voi lähteä, ei se aina lähde hienosti kohti loistavaa tulevaisuutta. Ei se aina mene niin. Joskus me jutellaan vaan siitä, että miten sä selviydyt nyt päivästä toiseen, pysyt pinnalla, kunnes sulle järjestyy myös se niin kuin järjestäytynyt niin kuin apuverkosto kuntoon. Koska joskus voi olla, että walking terapeuttikin kohtaa ihmisen, että se on se ensimmäinen kontakti siihen, että nyt mulla ei hommat suju. Ja sitten alkaa käynnistyä ne pyörät, että miten hän pääsee avun piiriin. Ja ehkä tämä voi joskus olla vaan yksinkertaisesti tiedon ja ohjauksen tarjoamista. Mä jotenkin ajattelen vaan, että joka kerta se on mahtava lahja meille, että mahtavaa, että tämä ihminen tuli kynnyksen yli. Ja kohtasi ammattilaisen, joka on valmis sua auttamaan, missä sä nyt apua tarvitset. Eli jotenkin, onko se sitten se tieto ja ohjaus mahdollisista jatkoaputoimista, muista verkostoista, mikä voisi olla. Yksi tyypillisimpiä haasteita tänä päivänä on yksinäisyyden kokemus, joka ei ole mielenterveyden häiriö, eli siihen ei ole semmoista täsmähoitoa. Se on todella tappava ja se on karu kokemus ja sitten kuitenkaan joskus walking terapeuttikin tulee sanomaan mulle, kun mä oon heitä työnohjannut, niin sanoo, että mitä mä teen, kun tämä ihminen tarvitsi ystävää. Mä sanon, että meneekö tämä myös ohjauksen ja neuvonnan piiriin, että mitä kautta voi liittyä ihmisten seuraan, mistä niitä ehkä löytyy. Ja joskus ne on niin pitkän ajan kuluessa syntyneitä tilanteita, että ne ei ole heti hoidettavissa. Ja siltikin se ihminen on itse avannut sen mahdollisen polun jatkolle, kun hän on tullut kertomaan tästä asiasta. Meillä olisi viimeinen osio, puhutaan vähän vaikuttavuudesta, ehkä pikkasen jopa tutkimuksista, ehkä jopa tilastoistakin. Lähestytään sen kautta sitä, että onko tämmöinen yhden kerran terapia sitten vaikuttavaa ja minkälaisia tuloksia siitä on kenties saatu. Niin tähän tietysti varmasti alleviivat sitä, niin on hirmu helppo vastata, että kyllä, se on vaikuttavaa. Se voi olla niin vaikuttavaa, että jopa tutkimusnäyttö sitä tukee. Me on varmaan jotenkin tässä puhuttu ummet ja lammet, mutta ehkä sieltä jotenkin punaisena lankana, että tähän voi kuulostaa semmoista perinteistä terapiakäsitystä haastavana, niin kuin helposta mallista tehdä työtä. Ja nyt toivottavasti katsojille on nyt jo käynyt selvästi, tässä ei ole kysymys siitä, että tässä haastetaan yhtään mitään. Mutta monet asiakkaat hyötyy tosi merkittävästi jo siitä yhdestä käynnistä, kun se on rakennettu hyvin, mistä me on puhuttu, ja tarkoituksellinen. Mä oon jotenkin, mun mielestä se tarina on kauhean kiehtova jostain sieltä 80-luvun lopun, taisi olla Teksasissa, oli 3 psykoterapeuttia ja ne rupesi ihmettelemään, että kun nämä jengi ei tuu enää, että miksei ne tuu enää uudestaan, ja ne ajattelivat, että ne on tehnyt huonoa duunia. Ja sitten ne innovoi vähän, että kysytään. Tietysti kun se oli siellä terveydenhuollon alla, niin ne pystyi kysyä ja ne ajattelivat, että he on kertakaikkisen huonoja psykoterapeutteja. Mutta vastaus olikin se, että ne sanoivat, että me emme viitit enää tulla, kun me ollaan aika paremmassa kunnossa. Jolloin sitten se SST:n perusta on, single session terapian perusta on rakennettu jollekin tällaiselle. Ja mun mielestä se on aika ihana ajatus jotenkin, että se on sieltä arjesta löytynyt se syy. Ensin on ollut valtava epäilys, että me ei osata tätä. Ja sitten on huomattukin, että hei, että nyt se asiakas onkin voimaantunut paljon nopeammin kuin me on ajateltu. Joku on vain määrittänyt, että täällä on käytävä 10 kertaa. Mutta jos mä nyt kysyn sulta, että tai mä väitän, että moni käy vain kerran ja on siihen aika tyytyväinen, niin mitä sä siihen sitten vastaat? Niin ne tekee. Se oli lyhyt vastaus, mutta laajennetaan vähän. Joo.
Siinä on myös se, että mitä kautta meillä on tullut kuva myös, että aina kun puhutaan sanasta terapia tai terapeuttinen työskentely, niin meillä on tietyt mallit ja rakenteet, että mitä sellainen perinteisesti on. Puhumattakaan, minkälaisen kuvan TV-sarjat ja elokuvat antaa meille, että minkälaista on, kun tehdään terapiaa. Yes, että miten kaikki tämä niin kuin menee. Mutta loppujen lopuksi niin lähtökohtaisesti ihminen haluaa vaan, että hän pääsee asiassaan eteenpäin. Hän ei mieti sitä, että no kuinka pitkän terapian tämä nyt vaatii. Mutta ennen kaikkea tästä täytyy nyt muistaa koko ajan, nyt se avainsana tässä on ajoitus. Ja nimenomaan, että mitä nyt esimerkiksi walking työssä haetaan kuumeisesti, että ollaanko me niin näkyvästi tarjolla yhtenä niin kuin sydämen purkamispaikkana, jotta se tulisi oikea-aikaisesti, että ennen kuin Pertti Virta, joka on niin kuin asiantuntijanimi myös Suomessa, niin hän on puhunut hirveän vahvasti siitä, että jotta tämmöisestä palvelun tarpeesta ei tulisi hoidon tarvetta. Onko vähän viisaasti sanottu? Eli tarkoittaen juuri sitä, että päästäänkö me oikea-aikaisesti puuttumaan, jolloin me ei tarvita myöskään niin tukevia tukitoimia. Ja tämähän olisi nimenomaan se taloudellinen puoli. Ja me kaikki tiedetään ennaltaehkäisevän työn hyvät puolet, mutta yleensä käy niin, että meillä loppuu aina raharesurssit ennen kuin tätä ehditään edes järjestää. Ja tämähän on nimenomaan nyt siihen suuntaan menevää myös. Et heti kun se on vaan, niin kuin tuossa aluksi mietin, että se on se pieni pulma mielessä, niin silloin. Lähtökohtaisesti ihmiset kokee, että hei, että oikea-aikaisesti tarjottuna tehokkaasti rakennetaan heti sen varaan, mitä he pystyvät itse vielä tekemään, niin useimmissa palveluissa, niin ylipäätänsä monissa niin kuin psykososiaalisen tuen palveluissa, jos ihmisillä on yhtään niin kuin valinnanvaraa, niin lähemmäs 50% käy vaan kerran. Kyllä. Kun siellä ei lähtökohtaisesti ole rakennettu, että tähän palveluun muuten kuuluu sitten näin monta käyntiä. Mitä paljon ne asiakkaat on sitten, niin jos me ajatellaan niin isossa kuvassa tällaista, niin minkälaista raporttia me voitaisiin sieltä, mitä ne on kertonut, että mitä sieltä on sitten saatu, missä se on näkynyt? He nimenomaan kertoo siitä, siellä saattaa tulla, että mä tiedän mitä mä teen nyt. Ja tämä oikeastaan kertoo kaiken. Ei ole tapahtunut se, että he on ihme parantunut esimerkiksi. Mutta heille on selkiintynyt, ehkä juuri tullut lisää sitä hallinnan tunnetta, heille on selkiintynyt se, että okei, nyt mä tiedän mitä mä teen tämän asian kanssa. Voihan olla, että jollekin on avautunut se, että okei, mä hakeudun nyt terveydenhuollon piiriin semmoisiin paikkoihin, että nyt tätä tutkitaan tarkemmin. Se on voinut olla se päätös. Eli elämän niin kuin hankalassa tilanteessa, jolloin sä oot eksyksissä, niin sä oot päässyt semmoiseen keskusteluun, joka selkeyttää sitä, mitä seuraavaksi. Eli tämä on voinut olla se. Eli tässä on oikeastaan justiinsa se, että no mitä me haetaan siinä, ja että ihmiset ymmärtäisivät myös oikein, mitä se on. Mutta siellä on yllättävän paljon tullut myös, niin kuin voisi ajatella, että ihmiset on ihan oikeasti ollut mielenterveyden haasteiden niin kuin kanssa pitkäänkin paininut. Ja sitten he löyti ehkä sen kohdan. Voi olla, että ihminen oli itsekin siinä kohtaa. Hänkin ajoitti oikein. Hyvä. Eli mutta tässä on myös kaikkia terapiatyötä on myös muutenkin vaikuttavuutta on vaikea mitata sen takia, että se, että ihminen alkaa voida paremmin ja toipuu, niin sillä ei ole välttämättä yhtikäs mitään tekemistä meidän kanssa. Voi olla, että hän on juuri rakastunut tulisesti ja kaikki näyttää hyvältä. Eli me ei voida myöskään tietää, kuinka paljon läheiset on mukana siinä, paitsi että me ruokitaan sitäkin, että miten se lähiverkosto saataisiin avuksi. Mutta me ei aina tiedetä, mikä se on se vaikuttava, mutta voisiko olla niin, että annetaanko me oikea-aikaisesti ihmisille sellaista tukea ja mahdollisuus, että mitä tässä voidaan vielä tehdä. Meillä on sellainen slogan, ei ehkä meillä, mutta yleisesti aina puhutaan, että yksi tärkeä hetki voi käynnistää muutoksen. Ja nyt sun vaatimattomana tehtävänä olisi pikkasen avata, että mikä se merkittävä hetki voisi olla tai missä se näkyy ja hetki siitä. Aika usein tärkeä, merkittävä hetki ihmiselle terapeuttisessa tilanteessa tai siinä keskustelutilanteessa, niin se aika usein liittyy siihen, että hän oivaltaa esimerkiksi sen, että hei, nyt mä tiedän mitä mä voisin tehdä seuraavaksi. Eli hän löytää jutun juonesta kiinni sen suhteen, että tätä mä voisin muuten yrittää.
Se voi liittyä myös siihen, että hän näkee sen niin kuin ongelmatilanteensa sellaisesta uudesta näkökulmasta, että hän pystyy esimerkiksi syyllisyyden taakkaa heittämään pois. Hän voi kokea, että no mä nyt oon tämmönen luuseri, mä oon aina laiskakin enkä saanut mitään aikaiseksi. No ei on nyt ihme, että mä oon sitten tässä tilanteessa. Mitä jos sitä katsotaankin vähän eri kulmasta, että niin, voi olla, että sä oot oikeassa, että sä oot vaan kauhean laiska. Tai mitäs jos onkin ollut kysymys siitä, että sä oot vaan tarkkaan nyt pohtinut ensin, että mitä mä haluan oikeasti isona tehdä, etten mä lähde nyt väärään koulutukseen. Eli voidaanko me antaa pikkusen myönteisempi selitys sille, että olenko nyt laiska, koska semmoista perimää on paljon vaikeampi muuttaa. Yksi asiakas sanoi mulle, että niin, mutta mun isäkin oli laiska. Mä sanoin, että no joo, DNAta on tosi vaikea muuttaa niin kuin tässä tilanteessa. Mutta että ne voi olla myös kahlitsevia ajatuksia, vai olisiko juuri sen takia, että isäkin oli aika harkitsevaa, niin nyt sinäkin harkitset rauhassa ja sitten kun sä löydät sen oman polkus, niin sitten tää lähtee. Ja sitten kun hän saa tämmöisen niin kuin vapauttavamman ajatuksen siitä, niin se voisiko sanoa, että mikä käynnistää ihmisellä sen luovan ongelmanratkaisun. Ihmiset osaa kyllä paljonkin ratkoa asioita, mutta heidät pitää saattaa semmoiseen olotilaan, mikä on otollinen sille ongelmanratkaisulle. Eli tämä voi olla jotenkin semmoinen, että mikä on se merkittävä juttu. Niin mä jotenkin ajattelen, että voiko mä edes saatella tämän ihmisen yhden uuden avoimen oven äärelle. Ei vielä kynnyksen yli, minä en tuuppa ketään kynnyksen yli. Joo, mutta hyvä jäädä katselemaan, että hei, voisiko tämä olla semmoinen, mitä mä voisin käydä tsekkaamassa. Me ollaan Maiju edetty niin pitkälle, että meillä on yksi ja viimeinen kysymys jäljellä. Mitä sä sanoisit semmoiselle asiakkaalle, joka pohtii, että jos mä menisin polkinterapiaan, kannattaako mun esimerkiksi mennä? Mitä sä sanoisit? Miten sä rohkaisit? No nyt täytyy sanoa, että tämä on taas yksi vaikea kysymys. En sanokaan tätä sulle. Sanonpa sille ihmiselle, joka miettii, että voisiko walk-in juttu olla mulle mahdollinen paikka. Yes. Jos mietit walk-in terapiaan tai ylipäätänsä kertoterapeuttiseen tapaamiseen menemistä, niin kokeile ihmeessä rohkeasti. Voi olla, että se ei sovi sulle, mutta hei, se on vain yksi käynti. Mutta parhaimmillaan se antaa sulle jonkun oivalluksen ja ajatuksen siitä, mihin suuntaan sä voit jatkaa seuraavaksi. Sellaiseen suuntaan, joka on sun toivoma. Kiitos Maiju vierailusta. Kiitos. Kiitos sulle, että katoit tän ja kato uudestaan. Voi olla, että ei oltu niin selkeitä monta kaikissa. Ei me aina. Kannattaa kerrata tätä. Kyllä. Lämmin kiitos Maiju. Kiitos.